Moi kaikki, tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa minä ja herra Orava läpästään Big Scary VR. Wow. Eli joo, täällä on sotarotta, joten joo mennään. Ja mennään moikka Markku. Toivottavasti Markku ei oo täällä. Ei Markku on pelottava. Näin heti uudestaan. Markku. Ellei se oo tilannut kanavaa. Silloin Markku on kiva ihminen. Nyt tää on tää. Ai nää oli valmiina. Viime yrityksestä. Vuoksi. Level 3. Tää on speedrun. Tarvitaan se rengas. Matti! Markku pikkuserkku tulee. Jip. Mysteeriputki. Tää on se pelottava tyyppi, se syö meitä ihan kohta. Äkki tänne venttileihin, tiedätkö sä tän reitin? Ei minä ainakaan. Tää on tyhmä levi, täällä on yksi. Ai jaa, sanottiin pestä. En mä tiedä. En ole väliä. Täällä on tää ihme Shapeshifter. Miten eka yritys? Skinwalker, mitä vitsi, se on mahdottoman nopea. Kato. Mauno söi mut. Apua. Mauno. Täällä on hienoa numeroja. Tää on taso 7. Joo, me tuun vaikka nopeuttaa tätä vähän se. Toinen toisi. Kypärä katso. No niin, nyt päästään leveliin 8. Kuka tää oli? Eikö tää ollut se? Oh no. Nyt jo. Pup. Hyi saakutti. Ai jaa, elää ikinä kato taakse. Tätä ihme. It's me pumpkin level. Voitko hakea minulle hyvää kaikkia? No. Oh no. Tää on tää. Juu, me ei olla
ikinä saatu läpästyä sit. Tää on tyhmä leveli. Joo. No tää on ihan kiva. No. Oi! Et saanut minua. Oh yeah, tää on taas pelle. Mä kerään. 2 siellä. Melkein putosi tosta. Nyt pääsi vihdoinkin tän läpi. Jee. Pitäisikö oli minä? On niin hyvä tässä pelissä. Set junaa. Miksi tää on heti tossa? Vihdoinkin. Ja kiitos kun katsoitte videon loppuun asti. Muista tilata ja tykätä ja nähdään ensi videossa. Moi!